Summer Hockey League 3. päivä keskiviikko, aamupeli takana, ottelu Guns Habs 6-9 ja valmentajien kommentit pelistä. Pate, ottelun voittaneena valmentajana, kommentit. Hyvä tiukka vääntö oli, että pitkä oli tasasta vääntöä molemmin puolin ja onneksi jo loppuun sitä äijät löys sen vikan energian vielä otteluun ja jakso painaa sitten meille voiton siitä, niin hyvä virre nyt on koko joukkueessa. Nyt meillä on 2 ottelun voittoputki ja tästä jatketaan sitten ottelu kerrallaan. Teittekö jotain pelillisiä muutoksia toiseen erään? Toiseen erään ei, otteluun kyllä. Eli huomattiin alkuviikosta, että joukkueemme on tämmönen niinku yhteistyö kenties puuttu vähän sen. Se ollaan saatu nyt kuntoon, hienoja syöttöjä, pelaajille enemmän vapauksia. Itse saanut tehdä kentät nyt tähän näin 2 viimeiseen otteluun, mikä toiminut erittäin hyvin. Täys tuki nyt pojille siinä ja ei siinä muuta, hienosti sujuu. Tumppi, olitte pelissä mukana pitkään, mutta sitten jotakin tapahtui. Mitä tapahtui? Joo, no tää peli kuvastaa oikeastaan nyt tämän leirin tähän asti pienoissa koossa. Ollaan aloitettu hyvin. Ensimmäinen päivä täyspistepotti 6 pistettä. Eilen aloitettiin kans päivä hyvin. Päästiin siinä Leafsiin vastaan 4 maalin johtoon. Kaveri painoi tasoihin vielä lopussa. Jonkinlainen ehkä henkinen isku siitä. Ollut sen jälkeen vaikeampaa. Toisaalta täytyy ottaa valmentajan piikkiä kans tosi paljon. Siellä ja tässä tiistai-vaiheessa eilen, tänään alettu ottaa keskialueen trappia vahvasti messiin. Ei ole löydetty siihen vielä keinoja, miten päästään ohittaa. Se pitää olla luovempi. Omiin lähtöihin pitää löytää uusia ratkaisuja. Pitää nyt coachien kanssa miettiä tuolla uusia kujeita, ketjun muutoksia, uusia sommitelmia. Vähän monipuolista peliä ja muutama hyvä onnistuminen. Siitä lähtee sitten rullaa taas ja palataan sinne piikkipaikalle, minne kuuluu. Hyvä, kiitoksia.